Kiitoksia Outi ja hyvää iltapäivää. On mukava olla täällä ympäristöjen foorumissa. Tätä tutkimuksen ja päätöksenteon rajapintaa jälleen kerran yhdeltä kantilta ruotimassa. Noin 5 vuotta sitten tulevaisuusvaliokunta päätti tehdä uraauurtavan jutun. Päätimme itse asiassa Kiinan yhden neuvoantavan pumpun kutsusta tulla pitämään laajan ympäristöseminaarin Pekingiin. Ja mietimme tarkkaan sitä valiokunnan jäsenten kanssa, että miten lähestymme. Ja otimme lähestymistavan, että eihän Suomessakaan asiat ole olleet kunnossa. Läksimme kertomaan siitä, miltä meidän vesistöt näytti 60-luvulla, kunnes ne päätettiin puhdistaa. Miltä meidän ilma, rikkipäästöt, pienhiukkaspäästöt, ilman epäpuhtaudet silloin happosateiden aikakautena näytti, kunnes ne päätettiin puhdistaa. Miten 90-luvulla luonnon monimuotoisuuteen herätti, niin sitä alettiin viedä metsälainsäädäntöön, sertifioinnin kautta metsäpuolen käytäntöihin. Ja miten nyt tehdään sitten kovasti töitä sen puolesta, että hiilidioksidipäästöt saadaan kuriin tietenkin esimerkiksi energian tuotannossa. Kaikki nämä vaiheet, mitä kuvasin, niin yhtään päätöstä ei olisi tehty vesien puhdistamiseksi, ilman puhdistamiseksi, monimuotoisuuden suojelemiseksi tai hiilidioksidipäästöjen rajoittamiseksi, ellei olisi ollut sitä ympäristötietoa taustalla. Eli oikeastaan kaikki ympäristöä koskevat päätökset nojaa tavalla tai toisella tietoon siitä, että mitä toimintamme ympäristölle tarkoittaa, minkälaisia vaikutuksia siitä seuraa, miten haitalliset vaikutukset voidaan välttää. Eli tässä tämmöinen niin kuin pitkä historia, että kuin niin kuin merkittävä asia erilainen ympäristöön liittyvän tiedon saaminen on ja miten se on vaikuttanut ratkaisevalla tavalla Suomenkin ympäristölainsäädännön kehittymiseen. No tietysti maailma ei ole parantunut eikä pelastunut vielä, vaan näitä ongelmia meillä riittää. Ja mitä enemmän meillä on ihmisiä tällä maapallolla, mitä korkeammalle kulutus viritetään, sen enemmän tarvitaan tuotantoa, sen enemmän otetaan luonnonvaroja käyttöön, sen enemmän tulee hiilidioksidipäästöjä ja näin tämä pallo on pyörinyt, kunnes nyt täytyisi tehdä niin kuin aivan radikaali muutos, se kaivattu decoupling, eli jos mietitään, että ihmisten hyvinvointi vielä lisääntyy, niin kuin vaikkapa meillä Pohjoismaissa on taipumus ollut, niin se pitää pystyä radikaalisti pienemmillä ympäristövaikutuksilla tekemään. Olkoon kyse sitten materiaalien kulutuksesta tai energiatehokkuuden parantamisesta tai päästöjen alentamisesta. On niin kuin huikean hypyn paikka, jonka edessä olemme, ja siinä jos missä tarvitaan taas kerran sitä ympäristötietoa. No ministeriöissä, esimerkiksi nyt ympäristöministeriössä tietenkin, niin kyllähän sitten kun pohdiskellaan, että no minkä kaltaista tietoa nyt tarvitaan, niin se on semmoista strategista työtä. Pohditaan, että mitkä on ne tiedon puutteet, mitä päätöksenteossa tarvitaan, minkä kaltaisia päätöksiä meiltä odotetaan, ja sen pohjalta esimerkiksi sitten ministeriön näitä tutkimus- ja kehitysrahoja koitetaan suunnata. Varmasti samankaltaista harkintaa tehdään kaikissa ministeriöissä. Ja tullaan sitten, kun tullaan sitten yksityiskohtaisesti vaikka yhden lainsäädäntöhankkeen valmisteluun, niin sinne saakka se tieto kantaa sieltä strategioista sitten jonkunlaisiin yleisiin kirjauksiin ja sieltä aina konkreettisiin lakiesityksiin ja asetusmuutoksiin saakka. Eli kaikessa tässä päätöksenteon eri vaiheissa, eri askelissa, eri tarkkuuksissa päätöksissä tarvitaan tätä ympäristötietoa. Ja se koskee yhtä lailla rakennettua ympäristöä, siellä tehtäviä toimenpiteitä, ilmastonmuutosta, vesistöjä, vesivaroista huolehtimista, uusiutuvaa energiaa. Mainitsinkin tämän kulutuksen ja tuotannon, eli tämä kestävä kulutus ja tuotanto on ilman muuta nousemassa entistä tärkeämmäksi, mitä suuremmaksi tämä ihmiskunta
kasvaa, ruokaketjujätteiden käsittely, teollisuuden ympäristövaikutukset, ekosysteemipalvelut, luonnon monimuotoisuus. Siis on niin valtava määrä erilaisia näkökulmia, mitä sitten päätöksentekoon ja päätösten valmisteluun tarvitaan. Ja eihän tämä tietenkään rajoitu kansalliseen päätöksentekoon, vaan hyvin pitkälti nyt kun ollaan Euroopan unionin jäseniä, niin tehdään EU-tason yhteisiä päätöksiä. Mutta sitten kun mietitään sitä Suomen kantaa vaikkapa komission esityksiin, niin totta kai meillä siinä oman kannan muotoilussa on merkittävänä tekijänä se, että mitä tietoa meillä on käytössä. Ja yhtä lailla, kun komissio omia esityksiään tekee, niin totta kai he pyrkii käyttämään koko sitä tietopohjaa, mitä taas unionin alueelta tutkimus on tuottanut. Joitain ajankohtaisia esimerkkejä. Nyt liikuttiin täällä niin kuin ylätasolla, että isoja ongelmia ratkottiin ja ei ole kaikki ihan ratkenneet ja tietoa tarvitaan, mutta mennäänpä nyt sitten ihan konkreettiaan. Otetaan positiivinen esimerkki. Se tuo Saimaan norppa. Kun satun olemaan sieltä Saimaan rannoilta lähtöisin ja kotoisin, niin nyt sen talvikanta on se noin 400 yksilöä. Se oli tavoite, mikä vuodelle 2025 asetettiin. Se on saavutettu verkkokalastusrajoituksin. No kyllä, kun niitä rajoitusalueita on mietitty ja että minkä laajuisia ja mihin niitä ulotetaan, niin siinä on ollut takana tieto siitä, että kun on seurattu hylkeiden liikkumista, miten ne nyt anturit tai pannat, mitkä lie hylkillä mukana olleet, GPS-paikantimet kuitenkin. Eli on tieto siitä, että miten hylkeet liikkuu, miten kuutit liikkuu, ja sitä on käytetty hyvin konkreettisena keinona. Samaten kyllähän se on myös vankkaa tietoon perustuva ollut tämä tekokinnosten teko, että siinä on varmasti myös kokeilun kautta saatu uutta tietoa, että miten kannattaa keinokinoksia tehdä, no tänä talona niitä ei tarvita. No siirrytään sitten kuivalle maalle. Se, että kymmenkunta vuotta sitten aloitettiin Etelä-Suomen metsien suojeluohjelma, niin kuin monimuotoisuuden suojelu ja sinne rahoitusta, niin ne kriteerit, että miten nyt sitten, kun metsänomistajat tarjoaa omia kohteitaan suojelun, niin kyllähän ne kriteerit perustuu kaikkeen siihen tietoon, mitä meillä monimuotoisuudesta on pääpiirteissään. No, nyt sitten tästä monimuotoisuusasiasta on saatu oikein tuhti tietopaketti tuoreeltaan. Tämä Suomen luontotyyppien uhanalaisuuskartoitus, sehän on niin kuin vertaansa vailla oleva työ, mikä nyt on 120 asiantuntijavoimin yliopistoista, tutkimuslaitoksista, muista organisaatioista olevien tutkijoiden kesken laadittu. Ja siinä on niin kuin käyty kyllä suomalainen luonto ja luontotyypit äärimmäisen tarkoin läpi. Ja nyt sitten tätä uutta tietoa ja raportointia, tai sitä käytetään sitten nyt jatkossa EU-luontodirektiivin raportoinnissa jo tänä tulevana kevään. Eli välittömästi, kun meillä on uudella menetelmällä saatua tietoa, niin sitä otetaan sitten käyttöön. Ja totta kai se vaikuttaa suoraan sitten meidän kansallisiin toimintaohjelmiin monimuotoisuuden suojelussa tai sitten kansainvälisten sitoumusten päivitystyössä, kun valmistaudutaan YK:n biodiversiteettikokouksen vuonna 2020 Pekingissä, että miten siitä eteenpäin, niin tämä on hyvä pohja sinne. No sitten toisenlainen juttu. Mennään vähän ympäristönsuojelun pariin. Meillä oli tästä maatalouden ravinnekuormituksesta vihiä ja hajua. Tietysti on ollut aika tarkkaankin tietoa, että kuinka paljon kuormitusta tulee, mistä enimmäkseen, mihin se kohdentuu ja näin. Mutta sitten lähdettiin miettimään niitä menetelmiä, että voiko sitä jotenkin rajoittaa. Ja tuli näitä alustavia tutkimustuloksia jo monia vuosia sitten siitä erilaisten aineiden käytöstä, että kun niitä pellolle levittää, niin miten ne sitten ravinteita pidättää maarakenneita parantaisaan. Ja meillä oli siis tutkittua tietoa, että tällaista ilmiötä on olemassa. Nyt sitten kärkihankkeiden voimin taas käynnistettiin semmoinen laaja kenttäko, että saadaan niin kuin käytännössä testattua isolla alueella todennettua tietoa, että no toimiiko se käytännössä yhtä hyvin kuin nämä tutkimustulokset
antaa myöten, näyttää toimivan. Helsingin yliopiston tutkimusten mukaan tämä, esimerkiksi tämä kipsikäsittely näyttää toimivan. Luke on työskennellyt sitten rakennekalkin kuitulietteiden kanssa. Ja nyt tehostettu vesiensuojeluohjelma. Viime syksynä päätettiin mittavasta 15 miljoonaa vuodessa panostuksesta 3 vuoden ajan. Puolet siitä karkeasti kohdentuu tänne maatalouteen. Nyt sitten tätä ihan viime vuosina saatua uutta tietoa viedään suoraan käytännön toimenpiteisiin vesiensuojelun edistämisessä. Näitä vastaavan kaltaisia esimerkkejä voisi kertoa tietysti paljonkin, mutta heitän vielä sellaisen yhden haasteen, minkä edessä sitten koko EU ja maailma on, että kun nuo raaka-aineet mokomat loppu kesken tältä rajalliselta maapallolta ja pitäisi siirtyä siihen kiertotalouteen, niin yksi uhka, minkä näen sillä kiertotaloudella kehityksellä, on se, että jos emme tunne niiden materiaalien sisältöä, mitä sitten siihen kiertomyllyyn pistetään ja tehdään uusiksi tuotteiksi, niin voidaan aiheuttaa vahinkoa ympäristölle ja ihmisten terveydelle. Eli tämä kemikaalilainsäädännön, kiertotalouden, tuotesuunnittelun yhteensovittaminen sitten niin kuin säädöstasolla ja lainsäädäntötasolla, niin se tulee olemaan iso juttu ja siinä tarvitaan sitten taas ihan uudenlaista tietoa erilaisten kemikaalien käyttäytymistä, vaikkapa sitten paitsi mitä ne vaikuttaa ihmisiin ja luontoon, niin sitten erilaisissa prosesseissa, kun uudelleen pyritään materiaaleja käyttämään. No joo, tässä vaiheessa kysyn, että monta minuuttia on jäljellä? 4. No onneksi on 7 sivua tätä puhetta. Älkää pelästykö, käännän ripeästi. Eri ministeriöthän sitten tässä omassa tutkimus- ja kehitystoiminnassaan pyrkii tietysti hyödyntämään paljonkin ympäristötutkimusta ja sitä tietoa. Ja ihan nämä suuruusluokat on hyvä mainita. Opetus- ja kulttuuriministeriö käyttää noin 100 miljoonaa vuodessa tähän T&K-toimintaan. Muut ministeriöt yhteensä 120, eli se on semmoinen 220 miljoonan euron pumpsi. Strategisen tutkimuksen rahoitus, siihen kerättiin se 55 miljoonaa kolehtia, ja sillä tasolla se on jatkunut. Sitten valtioneuvoston kanslialla tämä VNTAS, poikkihallinnollinen rahoitusväline, noin 10 miljoonaa vuodessa. Eli nämä on nyt sitten tämmöisiä ministeriöiden keräämiä ja käyttämiä rahoja. Totta kai sitten se suurin potti tai hyvin iso pottihan tapahtuu siellä yliopistoissa, tutkimuslaitoksissa ohi tämän, mutta näillä rahoilla ministeriöt pyrkii hakemaan vastauksia sellaisiin kohtuullisen ajankohtaisiin tai lähitulevaisuudessa näköisellä oleviin kysymyksiin. No sitten, niin kauan kuin on päätöksenteon parissa ollut joitain vuosia tai toista vuosikymmentä, miten sitä nyt laskee aikaa, niin aina on puhuttu siitä, että no kyllähän politiikan ja tutkimuksen pitää seurustella paremmin kesken. Että päätösten pitäisi perustua tutkitun tietoon. No tähän saakka on tässä puheessa väittänyt, niin se on ollutkin, että kyllähän ne perustuu siihen tutkittuun tietoon. Mutta silti aina on varaa parantaa. Ja varmasti yksi sellainen tapa parantaa niin kuin tätä yhteydenpitoa, yhteyttä ja ajatusta siitä, että tutkimuksella on merkitystä, on ihan niin kuin vuorovaikutus päätöksentekijöiden ja tutkijoiden välillä. Tuossa ministerikauden alussa kutsuin yhden alan tutkijoita semmoiseen pyöreiseen pöytään, olisiko 30 tullut paikalle, ja ajattelin, että eri puolilta maata. Ja paitsi, että se oli tietysti hyvä kuulla, minkä kaltaista tutkimusta missäkin tehdään, mitkä on niin kuin ne näkökulmat, niin oli myös aika havahduttava se, että jotkut tutkijat tapasi ensimmäistä kertaa toisensa. Suomi, suurvalta, 5 miljoonaa ihmistä, paljon populaa ja hirveän paljon tutkimusta. Mutta samaa asiaa tutkivat tutkijat ei välttämättä ole edes tuttuja keskenään. Eli paitsi että päätöksentekijöiden ja tutkijoiden yhteisiä kekkereitä pitää lisätä, niin kannustan myös siihen, että
tutkijat myös olisi entistä enemmän toistensa kanssa tekemisissä, myös niiden, vaikka se tutkimusote on vähän erilainen. Ja tiedän, että tähän pyrkimystä on, ja kun kootaan erilaisia tutkimuskonsortioita, jotain isoja kompleksisia ongelmia ratkomaan, niin tähän on se lähestymistapa, ja siihen mielihyvin kannustan. Mutta meillä taitaa olla semmoinen 25 000 tutkijaa korkeakouluissa ja tutkimuslaitoksissa, ja ihan kaikki varmaan ole tavanne ilmieläviä kansanedustajia, vaikkapa tämän kaltaisissa tilaisuuksissa. Eli kyllä niin kuin myös sanotaan, paitsi että näin valtakunnallisia tilaisuuksia järjestetään, niin toivoisin, että itse asiassa yliopistot eri puolilla maata myös kutsuisi rohkeasti vaikka sen oman alueensa keskeisiä kaupunkien, kuntien päättäjiä ja kansanedustajia vuoropuheluun tutkijoiden kanssa. Ei pelkästään, että rehtori kerran vuoteen pyytää kansanedustajat koolle ja kertoo, että tarvitaan näin paljon lisää rahaa. Tämähän on se normaali yhteydenpito tuolla maakuntien yliopistoissa. On sitä paljon muutakin, mutta joskus tuli tämmöisiä viestejä. Nyt sitten tässä paneelissa varmaan paneudutaan moniin visaisiin kysymyksiin, mitä järjestöt osaa meille esittää. Lopuksi sitten pohdin sitä, että kun näköjään se 1 minuutti aika, eikö niin ole? Joo, 1 minuutti aika. Että entäpä sitten, mitä sitten, jos poliitikot ja tutkijat keskustelee keskenään? Mitä sitten? No sitten ne poliitikot tekee varmaan viisaita päätöksiä. No mitä sitten? Mitä ne kansalaiset siitä ajatteli? Oikeastaan tästä päätöksentekijöiden ja tutkijoiden vuorovaikutuksesta puuttuu vielä se, että kukapa tulkkaisi sen vuorovaikutuksen sitten ihmisille, jotka demokratiassa käyttää sitä ylintä päätösvaltaa. Tuolla ilmastokokouksessa Katowicessa, missä nyt viimein saatiin sitten hyvää niin se Pariisin sopimuksen sääntökirja valmiiksi, nyt tiedetään, miten ilmastosopimusta toimeenpannaan, käytin siellä yhdessä tilaisuudessa sellaisen Suomen puheenvuoron, missä pohdin niin kuin tämän tieteen ja politiikan suhdetta ja tiivistän sen nyt. Tiede kertoo meille, että kuinka paljon päästöjä pitäisi vähentää, jotta jotenkin järjelliset olot tällä maapallolla säilyisi. Tutkimus ja kehitys ja innovaatiotoiminta kertoo meille, että minkälaisilla keinoilla päästöjä pystytään vähentämään. Taas on tiede hädissä. Hyvä. Taloustieteilijät kertovat, että pankaa vaan sille hiilidioksidille hintaan, niin johon alkaa muutos tapahtua. Taas tiede tulee apuun. No mitä se poliitikkoperka tekee? Sen tehtävä on muotoilla ne konkreettiset politiikkatoimet sillä tavalla, että niillä on kansalaisten tuki. Ellei sitä kansalaisten tukea saada niille politiikkatoimille, jotta päästään tieteen tarjoamiin ratkaisuihin ja mahdollisuuksiin, niin eipä tullut koko hommasta yhtikäs mitään. Eli tarvitaan vielä sitten sitä linkkiä, että ihmiset hyväksyy sen, mitä ollaan tekemässä. Ja tässä täytyy myös niin kuin tutkijoiden pyrkiä siihen tieteen popularisointiin, kansantajuistamiseen. Mikään ei ole poliittiselle päättäjälle helpompaa kuin sanoa se yleinen lause, että kyllä meidän pitää kuunnella tutkijoita päätöksenteossa. Tosi helppo lause. Mutta sitten kun aletaan miettiä, että mitä se tarkoittaa konkreettisena politiikkatoimina ja muotoilen sillä tavalla, että niillä on se kansan hyväksyntä isojen kysymysten ratkonnassa, niin siinä meillä on se haaste. Ei niinkään, etteikö kovapäiset poliitikot ymmärtäisi tutkijoiden viestiä. Ainakin itse yritän kuunnella sitä tänään ja myöhemminkin. Kiitos.